Kristus Mures tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä olisi aiheena Q&A, niin kuin näette videon nimestäkin. Eli nyt teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä kaikesta tekniikkaan liittyvästä ja mä koitan vastata parhaani mukaan. Parhaitenhan mulla on tietämystä täältä niin kuin kamera kautta kuvauspuolelta ja sitten tuolta niin kuin tietokone puolen tekniikoista, että mieluiten niistä, mutta voi jostain muuallakin kysyä, että kyllähän nämä yhdistyy monissa paikoissa sillä lailla kuitenkin. Ja mun puolesta voi kysellä vaikka, että minkälaisella kalustolla mä nykyisin kuvaan, mikä on mun uusin ostos. No mähän voin vastata käytännössä näihin nyt. Uusin ostos tällä kuvaussaralla taitaa olla tällä hetkellä toi Sonyn 24-70F4 Chasen niin lasi. Tulikin mieleen, että kun mulla on siinä niin monta semmoista niin kuin step up ringiä, niin se vähän vinjetoi nuo nurkat näköjään siellä. Millä kalustolla mä nyt kuvaan, niin mulla on siinä Atomos Ninja Inferno Rode VideoMic X, kun tuo nyt on, se on niin toi stereomalli. Sony A7 Mark 3, sitten se 24-70 ja 24 millisessä. Mulla on tulos sinne kyllä suoraan semmonen 67-82mm filteri. Mulla on siinä niin monta step-up ringeä, niin tosiaan sen takia, että laajaspäät vinjetoi sen verran paljon. Ja sitten siinä on pari filteriä. Siinä on Small Rigin Cage, ja tää kehikko. Ja semmonen käsikahva. Mutta esittäkää vaan kysymyksiä. Mä koitan vastailla luultavasti vain siellä kommenteissa, mutta voi olla, että mä teen kuin yleensä näin. Että tubettajat ja kaikki, niin multakin on ollut mun mielestä pääkanavalla muistaakseni Q&A-videota. Niin niin mä voin ehkä tehdä vastausvideo, mutta mä en oo ihan varma. Mutta mä pyrin sinne kommenteihin tulemaan kuitenkin vastaamaan. Ja tulee jos tulee tollaista videota. Ja jos mulla on vähän aikomuksia sitten taas, mitä mä meinaan ostaa seuraavaksi jo. Niin kuin investoi esim. Optiikkaan, niin Sonyn tollanen 100mm STF-objektiivi, se olisi potreettikuvaamisen paras. Sitten sillä pystyy jonkinnäköiseen makrohon, kun mulla on vähän suunnitella semmonen, millä saisi detailiakin otettua, että oikeasti niin kuin päästään niin kuin lähelle. Että semmoista, ja mä en tiedä saanko mä digitarvike ei edes myy, ainakaan mä en oo löytänyt digitarvikkeesta. Digitarvikkeeseen on muuten MUVEX alennuskoodi, jolla saa ilmaiset toimituskulut yli 20€ ostoksiin. Tai voi olla, että se koodi muuttuu jossain vaiheessa, että mä laitan sen kuvaukseen myöskin. Mutta mä sieltä varmaan kysään sen, että olisiko sieltä mahdollista saada demoa siitä objektiivista ja ehkä ostaan sen. Olen semivarma. Mutta joo, me kiittää kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, missä nähdäänkään. Moikka, moi, morjens.